Tuli, mitä kuuluu sinulle? Nyt lähti rekord. Mitä kuuluu sinulle? No ihan hyvää, kiitos. Joo, onko... Ei mitään erikoista, se oli vähän rauhallinen päivä. Okei. Joo, ootko sä töissä tai koulussa tai mitä? Töissä. Joo. Ja nyt on sitten, onko sulla vapaapäiviä? Joo. Kiva. 4 päivää vapaata. Joo. Joo. Pidätkö, Asaki, pidätkö 4 päivää vapaata vai oletko Norjan mukaan vai oletko Japanin mukaan? Mitä se tarkoitti? Olenko Japanin mukaan? Eli teetkö työtä huomenna? Onko Norjan systeemin mukaan vai työskenteletkö Japanin? Olen Joo. Japani mu. Mitä sanoit? Olen Japani mu. Mä teen työtä Japanin mukaan, Japanin Olen systeemin Japani mukaan. mukaan. Olen Japani mukaan. Joo, okei, joo. Sitten sulla on normaali viikonloppu. Minä 2 päivää. työskentelen joka päivä viikonloppuna myös. Joo, sama juttu. Eli se ei ole maa, se ei ole työpaikka, vaan se on persona. Norjalaiset ystävät sanovat, että se ei ole hyvä. Niin, minulle suomalaiset ystävät sanovat samaa. Joo. Ja muuta, mutta me katsottiin vähän, me voidaan katsoa lisää myös näitä erilaisia appeja, mutta meillä on tänään aiheena arki, elämä, arkipäivä. Ja voidaan vähän ehkä keskustella teidän kulutustottumuksista. Me jo tuossa vähän keskusteltiin ennen kuin laitettiin toi nauhoitus tallenne päälle, mutta liittyy ihan tähän. Eli mä kerroin, että mä ostan aina, jos mahdollista, mä ostan hävikkiruokaa ja mä tilaan, se oli se hävikkiruoka ja sitten mä usein tilaan esimerkiksi Resk-applikaatiosta ruokaa ja sitten toi, mitä me katsottiin, niin nyt mä olen tilannut Felia ruokakaupasta, myös hävikkiruokaa, mutta Mikä aina ei voi. Mikä on food waste suomeksi? Se on niin kuin, no se on oikeastaan juuri tämä hävikkiruoka. Se on hävikki. Joo. Olisiko se sama kuin kaupassa myös pistetään johonkin kooriin ruokia tai joo. Hedelmiä ja tai leipiä joskus ja joo. Niin on vähän alennus. Kyllä, joo. Se on oikeastaan ihan samaa. Okay. Ja tosi usein ne on paljon halvempia ja onko sulle, Juli, tuttu semmoinen kuin fiksuruoka? Fiksuruoka? Joo, se on niin kuin smart food. Smart. Se on myös vähän sama ideologia, että siellä on. Okay. Ei halua heittää roskiin ruokaa, joka on vielä ihan hyvä, mutta se viimeinen käyttöpäivä lähenee. Se on lähellä ja hinta on halvempi, se on alennuksella. Ja sitten toinen, mitä mä teen paljon, niin mä tilaan ruokaa usein kotiin. Kerro sä, Juli, minkälaisia tottumuksia, kulutustappoja, kulutustottumuksia sulla on. Tässä on vähän kysymyksiä. Sä voit katsoa tästä, onko tässä joku mielenkiintoinen kysymys, johon sä haluat vastata. Ei tarvi vastata kaikkiin. Usein mä teen itse ruokaa, kotiruokaa. Mä en tykkää ostaa
valmistettu ruokia. Joo. Joo. Tai niin kuin, mutta en tee ruokalistaa esimerkiksi, koska mulla on tapana mennä kaupaan ja jos mä löydän jotain niin kuin alennuksia tai vähän. Miten sanotaan, siellä aina kaupassa on tiski tai mihin pistetään niitä alennuksia. Sen mukaan mä voin niin kuin päätä, mitä ruokaa teen. Ja niin kuin, en tykkää niin kuin ostaa kalliita ruokia tai kalliita ruoka-aineita. Se on vähän niin kuin, enemmän vihanneksia, vähän lihaa. Säkin sitten syöt ekologisesti. No, mutta ainakin yritän. Koska Suomessa on tosi kallista. Joo, mä nyt katsoin. Mä oon aika tarkka kahvin kanssa. Mulla on ihan tietty kahvi, mistä mä tykkään, niin se kahvi, mistä mä tykkään, on 7 euroa paketti. Se oli tosi kallista. Tosi kallis ja montako päivä kestää siis se paketti? Joo. 2 viikkoa. Niin. Mun on pakko vähentää kahvin juomista, jos kahvipaketti maksaa noin paljon. Onneksi mä en juo kahvia paljon. Joo. Joo. Entäs muuta? Teetkö sä kauppalistan ja maksatko sä kortilla? Onko sulla noita erilaisia etukortteja? No joo, mä maksan aina kortilla. Ehkä tulevaisuudessa ei käytetä enää käteistä rahaa. Varmasti ainakin mä olen kuullut jotain semmoista. Ja tällä hetkellä esimerkiksi kirjastossa ei saa maksaa käteisellä rahaa. Aina on kortilla. Jostakin syistä on tullut tämmöisen säännöt, en tiedä. Onhan se tietysti helpompaa, jos ei tarvi operoida sen rahan kanssa, mutta sitten jos tulee joku, että ei toimi systeemit, niin sitten sä et voi ostaa mitään. Joo, just mä ajattelin, mitä jos netissä tapahtuu jotain viikkaa järjestelmässä, mitä sitten? Niin, jos ne eivät toimi, niin mitä tapahtuu sitten? Joo. Sä voit, Juli, nyt kuunnella, jos Asaki, sä kerrot sun kulutustottumuksista ja sitten sen jälkeen nyt, kun teitä on tässä 2, niin te voisitte ehkä kysyä toisiltanne jotakin. Et Juli, sä voit miettiä, mitä sä haluat kysyä Asakilta ja Asaki, jos sä kerrot. Joo. Nyt ensin. Entäs sä, Asaki? Minä? Joo, minkälaiset kulutustavat sulla on? Norjassa, koska minä pidän japanilaista ruoasta ja minä ostan paljon riisiä. Joo. Ja minä kautan minun japanilaista riisikeitintä. Ja minä syön riisin kasviksi.
kasvik sien kanssa. Ja misosuppea. Ja kananmunia. Soja kastiketta. Tofu. Ja. Minä en syö usein pastaa ja leipää. Norjalaiset ystävät ovat they get surprised yllättyneitä. Norjalaiset ystävät tulevat yllättyneitä, että minä syön varmaa ruokaa joka aamu. Lämmintä ruokaa. Lämmintä ruokaa. Joo. Joo, se on erilaista. Mm. Erilaista kyllä myös Suomessa. Mutta norjalainen aamupala, semmoinen tyypillinen norjalainen aamupala on ihana. Mutta koska työskentelen toimittajana japanilaisessa mediassa, minä etsin usein informaatio pohjoismaisen ruokatrendistä. Ja viime viikolla ensin artikkelia Norjan uusi tuote. Salmon, se on lohi. Joo. Norjan uusi lohi tuote. Mutta se näyttää minch shot teijä. Odota. Mutta ja minä kirjoitin Norjan uusia rohituotteista. Joo, mutta se näytti miltä se näytti. Odota. Koska lähetään linkin sinulle. Okei. Okay. Katsotaas, mitä se on. Minch. Voi olla, että mä en tiedä, jos se on joku norjalainen erikoinen. Se on den kuva. The photo. Se näyttää, it looks like meat. It looks like animals. Se näyttää lihalta. Mutta se on kalaa. Se on kalaa. Okei, joo. Eli se näytti lihalta. He kaupat samanlaisia, se on package. Joo. Mutta se on kalaa. Joo. Kuin lihalle, eli... Se on yllättyneitä Norjassa. Katos, joo. Tämä on vähän sama kuin on niin kuin... Jauheliha. Suomessa jauheliha. On jauheliha ja sitten on kanan jauheliha. Normaalisti se on kanan liha. Ja... Joo, en ole koskaan nähnyt kalan jauheliha. Se on kalan jauheliha. Norjassa se oli uutisia. Okay. Mielenkiintoinen. Joo. Se on kalan jauhelihaa. Mielenkiintoista. Maistoitko sinä sitä? Oliko se hyvää? Se maistui hyvää. Ja koska Japanissa ihmiset suovat paljon kalaa, se oli mielenkiintoinen uutisia Norjassa. Joo, sitä voi ehkä tehdä. Se on varmaan aika helppo valmistaa, jos se on. Tällainen jauhelihan muodossa. miltä kuulostaa, Juli? Haluatko kysyä jotakin? No,
kuulostaa mielenkiintoiselta kyllä. Mä haluaisin kysyä häneltä, että miten toi Japanissa, eli tavallisessa perheessä, syödään ja monta kertaa päivässä? Paljon ruokaa, paljon riisiä, misosuppeja, kalaa, kasveita. Mutta japanilaiset suovat vähemmän leipää. Okei. Okay. Mm. Eli teillä on aamupala ja sitten lounas. Aamupala, lounas. Tuleeko päivällinen vai suoraan iltapala? Miten tehdään? Kolme kertaa vaan. Mm-hmm. Okei. Okay. Koska täällä Suomessa aika usein syödään 5 kertaa ehkä. Ja... Viisi kertaa Suomessa? Aamupala, lounas, päivällinen tai sitten tulee iltapala. Eikö niin, Maria? Joo, ja sitten tuossa välissä on vielä joku välipala tai päiväkahvit. Joo. Kyllä, se vähän riippuu ihmisestä, mutta aika, ainakin lapsille opetetaan, että pitäisi syödä monta kertaa. Monta kertaa, joo. Ja toinen kysymys on, että kun sä teet riisiä, käytätkö suolaa vai ei? Käytätkö suoraan? Suolaa. Suolaa, ei. Vain riisiä ja vettä. Japanin riisinkeittiin. Mutta minä ostin riisinkeitin Norjassa ennen, mutta se ei ole hyvä. Japanilainen riisinkeitin on parempi. Onko se riisinkeitintä tehty, mikä se on se kasvi, mikä se on sen nimi, se on... Bambusta. Bambusta? Mitä se tarkoittaa? Bambusta. Ojo, ei se on. Tai se on. Frosti muovio. Ah, okei. Okay. Muovio. Se on kone. Minä kautan sen joka päivä. Minä rakastan minun riisinkeitistä. Onko se se on muovia se materiaali, ei terästä. Mikä se on terästä? Teräs on niin kuin steel. Haluatko sinä nähdä? Joo, totta kai. Joo. Onks sulla, Juli, riisinkeitin tai joku vasta? Ei, mutta mä teen riisiä ja mä laitan sinne suolaa. Minä riisinkeitin. Mm-hmm. Ahaa. Merkki on zojirushi, Japanin merkki, zojirushi. Joo, mm-hmm. Okei, okay. Se on aika iso. Teetkö sä isoja? Se on pieni, tämä on pieni Japanissa. Ahaa. Joo. Niin, totta kai. Monta ihmistä syö sitten siitä, mutta... Riisi. Joo. Joo, säilyykö se siellä hyvin sitten, jos sä keität esimerkiksi aamulla ja sä syöt aamupalalla? Mitä se tarkoittaa, säilyykö? Onko se, jos teet aamulla, onko se hyvää vielä illalla? Maistuuko hyvältä vielä illalla? Joo. Okei, okay, joo. Eli riisinkeitin. Joo, eli voi säilyttää. Joo. Okay. Mä laitan myös riisiin suolaa, mutta mä olen oppinut, kun mulla on ystäviä, jotka eivät laita, niin mä olen huomannut, että aina ei tarvitse, jos on hyvää ruokaa muuten. Niin. Mm. Mutta... Ja.
Kyllä. Riisin. Se on tärkeä ostaa hyvää riisinkeittiä, koska se maistuu erilaiselta. Se riippuu riisinkeittiä. Se riippuu merkkiä. Ai jaa, miten se on mahdollista? Mitä se on mahdollista? How it is possible? sinun täytyy tarkistaa netissä ja kutsua ystäviltä. Minun norjalaiset ystävät eivät tuoneet minut, kun minä kertoin sitä. Sama riisi maistuu erilaiselta. Se riippuu sun riisin keitin. Joo. Okei. Okay. Täytyy olla kokemus siitä, että uskoi. Sama riisi maistuu erilaiselta eri keittimessä. Joo. Tämä kuulostaa mielenkiintoiselta. Se on pakko nyt kokeilla. Hyvä. Oliko sulla, Asaki, vielä, haluatko sä lisätä jotakin? Onko Norjassa jotakin tällaisia bonuskortteja tai jotain, millä sä maksat yleensä? Norjassa ihmiset maksavat kortilla, pankkikortilla. Joo. Ja Bips, se on appi. Sinä voit lähettää, maksaa rahaa. Aha, joo. Mikä? Bips? Bips. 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 B. Näinkö? Japanissa B ja B, se on sama. Joo, Bipsillä. Joo, okei. Okay. Se on, täytyy googlata, mikä toi Bips, mutta... Se on joku sellainen vähän sama kuin varmaan Mobile Pay. Apple Pay. Joo. Okei. Joo. Onko siellä sitten sellaisia jotakin spesiaalikortteja, jos täällä on K-Market, S-Market, niin onko Lidl erilaisia? Minä näin kaupoissa on oman kortteja. Joo. Omia kortteja. Joo. Mutta minulla ei ole. Joo, no varmaan bonuskortteja. Minä en halua paljon kortteja. Joo, monet ihmiset eivät tykkää näistä korteista siksi, että he eivät halua, että kauppa seuraa, mitä he ostavat. Se. Joo, mielenkiintoista. Ja myös tässä voi oppia paljon uusia tapoja, koska mulla ei ole koskaan ollut riisin keitintä, enkä ole koskaan ajatellut, että voisin tarvita, mutta ehkä täytyy testata. Nyt ei ehkä piirretä kuvaa, mutta ehkä tästä voidaan ottaa. Ai niin, haluatko, Asaki, kysyä Julilta jotakin ennen kuin mennään seuraavaan kysymykseen? Ei. Ei vielä. Voit kysyä myöhemminkin, jos tulee jotakin. Niin ehkä tuosta voisi, kun puhutaan kulutustottumuksista, niin oletko sä analysoinut sitä, että mihin sulla menee kuukaudessa paljon rahaa? Ostatko sä niin kuin vaatteita tai meneekö, mä luulen, että Norjassakin on ruoka tosi kallista, niin menee varmaan ruokaan aika paljon rahaa. Ja oletteko pihejä, eli sellaisia, että laitat rahaa sukkaan ja sitten sängyn alle odottamaan? Eli haluatko säästää paljon vai meneekö raha helposti nopeasti, kun sinä saat rahaa, niin onko se jo
mennyt heti nopeasti. Pihivainen tarkoittaa, minä käytän paljon rahaa ja minä ostan paljon asiaa. Pihi on säästät paljon, eli sinä et... Säästät paljon. Joo, se on niin kuin opposite. Se on niin kuin säästät paljon ja sitten tuhlaavainen on sellainen, joka laittaa rahaa pois. Waste, money waster. Se on niin kuin tuhlaa. Käyttää paljon rahaa nopeasti. Ja sitten tuossa on vielä, että onko raha tärkeää sinulle, ja jos sinä haluaisit muuttaa jotakin sinun kulutustottumuksissa, niin mitä muuttaisit? Kumpi vaan voi kertoa ensin. Voit vähän ajatella. Minä haluan olla pihi-ihminen. Minä haluan olla pihi-ihminen, mutta viimeisessä kuukaudessa minä muutin uusiin asunnon. Ja minun täytyy ostaa paljon uusia huonekaluja ja safkokaluja. Joo. Olisiko kodinkoneita? Kodinkoneita. Joo. Ja olin tuhlaavainen. Ja nyt olen ollut. Nyt minun täytyy työskentellä paljon ja earn money. Joo, nyt mun täytyy tehdä paljon työtä ja säästää. Ja säästää. Joo. Entäs Juli, miten? No, mä voisin sanoa, että mä olen vähän säästäväinen, ei niin pihi-ihminen, eikä se päinvastoin toi tuhlaavainen. Mä teen aika usein budjettiin, että paljonko mun täytyy säästää, paljonko mun täytyy ostaa ja mihin sitten mä laitan rahaa tai semmoista. Tämä on tärkeää, että maksaa laskuja kyllä, mutta en mä tykkää niinku ostavaa teitä usein, koska siinä ei ole mitään hytyä, koska ainakin käytetään vähän niin kuin samanlaisia vaatteita. Täällä ei ole niin liikainen niin kuin ilmasto, että mun mielestäni ei tule liikaiseksi helposti. Ja sitten jos tarvitsee ostaa kalusteita tai jotain kotiin, mä ostan kirputorilta tai mun mies korjaa jotain ja sitten hän sitten maalaa tai hän tee itse tai niin kuin jutellaan, että mitä tarvitsee. Mutta toisaalta mä haluaisin olla myös minimalisti, semmoinen uusi trendi, että säästetään niin, tai ei osteta liikaa, koska sitten tulee semmoinen olo, että täällä on niin paljon turhia tavaroita, että mihin pistetään, ja semmoinen idea mulla on, että en mä osta usein. On tärkeä raha kyllä, mutta mä en haluaisi niin kuin tehdä enemmän työtä sitä varten, koska mä tarvitsen ostaa. Siinä ei ole mitään. Niin kuin. Niin. Täytyy tehdä niin kuin lisää työtä, että voisin ostaa lisää. Lisää tavaroita, mikä se on. Se on vähän...
lisätavaroja, niin... jota ei tarvitse. Se on, puhutaan semmoisesta niin kuin oravan pyörä. Oletko kuullut? Niin, juu, kyllä, olen kuullut. Eli käyn töissä, että voin ostaa auton, että jolla voin sitten mennä töihin. Mennä töihin taas. Ja. Mm. Orava on squirrel. Joo, eli se orava juoksee, mutta se ei mene mihinkään, se vaan on siinä omassa pyörässä. Niin puhumme usein, että ihmiset eivät halua olla kuin orava, joka juoksee ympyrää, vaan he haluavat hypätä pois siitä oravan pyörästä ja vähän stopata ja lopettaa sen kuluttamisen. Sanotko sinä, olet oravan pyörä? Olen oravan pyörä. Joo, voisi sanoa niin, että olen oravan pyörässä. Haluan. Ja sitten haluan hypätä pois. Hypätä jump. Joo. Mä haluan hypätä pois siitä kuluttamisen oravan pyörästä. Huh. Joo. Ja Juli, sä kuvailit tosi hyvin sen, miten niin kuin monet ihmiset tällä hetkellä ajattelee. Eli monet puhuvat siitä. Esimerkiksi minä ajattelin, kun katsoin, en tiedä katsoitteko sen globaalin ilmastoraportin, mä katsoin, että jos nyt jo me olemme käyttäneet sen, mitä meidän maapallo voi tänä vuonna kestää, niin mä ajattelin, että tänä vuonna minä en osta mitään. Pakko ostaa ruokaa, mutta ei muuta. Ei muuta. Kyllä. Joo. Eli se on aika kauhea tilanne, jos ajattelee, että meidän lapsen lapsilla ei ole enää maapalloa, kun me olemme käyttäneet sen loppuun. Mm-hmm. Ja se on ihan totta, että saa olla aika, ehkä me olemme myös etuoikeutettuja, kun me voimme ajatella tätä, jos on sota tai on vaikea tilanne, ei ole ruokaa, niin sellaiset ihmiset eivät voi ajatella sitä, mutta nyt meillä on mahdollisuus vaikuttaa siihen, että mitä me kulutamme ja käytämme. Ja... Joo, mutta varmasti on tosi vaikea niin kuin vaikuttaa muiden mielipiteeseen tai piteisiin. Että, tai ainakin vanhemmat, miten voi kasvata, millä tavalla, että lapset myös opisivat, että vanhemmat kulutusta, se on varmasti todella vaikea nykyään, kyllä. Niin, koska tämä yhteiskunta painostaa niin liikaa mielestäni. Mm. Joo. Ja se on ehkä vähän sellainen ristiriitainen asia, että toisaalta on painetta siihen, että kulutetaan vähemmän ja toisaalta sitten vaatteet ja kaikki tällainen vaikka kauneustarvikkeet ja sellaisia, niin niillä on tosi paljon kilpailua. Ja teknologia käyttöön myös. Joo. Lapsi haluaa heti, niin kuin on lapsi vielä, mutta haluaa käyttää kännykkää ja läppäri ja kaikin semmoisia. Joo. Niin kuluttaa varmaan enemmän. Joo. Samaan aikaan me opetetaan lapsia siihen, että niin. He kuluttavat paljon, mutta joka päivä me voimme yrittää tehdä hyviä valintoja. Kyllä. Joo, mutta kun tässä on tämä kysymys, miten haluaisit muuttaa tottumuksia, niin kyllä ainakin yritän vaikuttaa siihen, että ostaisin mahdollisimman vähän ja ei ainakaan sitten sillä tavalla, että mitään turhaa, joka sitten menee heti roskikseen.
Otetaan teille muutama reagointitehtävä. Nämä on nyt arkielämä ja asiointi. Ja voit valita tästä itsellesi ehkä vaikka kaksi situaatiota, johon haluaisit reagoida ihan mitkä vaan. Ja voit antaa semmoisen melko lyhyen kommentin siitä, minkä valitset. Löydätkö Asaki? Menet kahviraan, mutta kaikki puolet ovat likaista. Barita asiasta tarjoaa Iirialle. Barita? Joo, complain. Barita? Complain, okei. Okay. Joo. Mm-hmm. Ja nyt sä voit minä ajatella. Varita. Joo, nyt sä voit ajatella, että mä olen sun tarjoilija ja sulla on mulle kritiikkiä. Mitä sä sanot mulle? Anteeksi, poudat ovat rikaisia täällä. Minä haluan istua tässä. Voisitko siivota? Nyt? Siivota sen nyt? Joo, voisitko siivota sen nyt? Joo. Miten tätä, koska Japanissa se on normaalia, että puolet ovat clean. Puhtaita. Puhtaita, mutta Norjassa kaikki puolet ovat usein likaisia ja minä siivon itse. Aha, joo. Minä muutan kuppeja itse. Joo. Tarjoilijat ovat Norjan kahvilassa ja kaupassa ei ole paljon tarjoilijaa. Compared to? Verrattuna Japaniin. Ja joo. He ovat kiinni. Ja jos minä vastaan tarjoilija, minä en ole, minä en ole, I can never sit there. Jos minä vastaan tarjoilijalle, minä en never, koskaan istua. Tuolille. Poudalle. Istu pöytään tai sitten tuolille. Okei. Okay. Joo. Mites Julli, oot sä käynyt Suomessa kahvilassa tai ravintolassa paljon? Joo, olen käynyt, mutta ei paljon. Joo. Onko sama Suomessa? Ei. No täällä on kyllä tarjoilija ja kaikki poidat on siisti, mikä se on? Poidat joo, on. Ovat siistejä. Siistejä, joo. Ja ei tarvinnut valita mistään. Okay. Hyvä palvelu mun mielestäni. Se vähän riippuu paikasta. Mä en tiedä, onko Asaki sun ravintola, missä sä oot käynyt, onko se joku sellainen itsepalveluravintola, koska mä ajattelen, että Suomessakin on semmoiset kalliit ravintolat, tai sitten mä luulen, Juli, sä oot ehkä ollut pikkukaupungissa, niin siellä voi olla vähän eri tilanne. Mutta jos on sellainen Luvattu ravintolat, se ei ole erikaisia. Joo,
Joo, niin mä ajattelen, että jos on sellainen brändipaikka, koska Suomessa on Brändipaikka. niin, siis joku sellainen, ei nyt Hesburger, mutta vaikka joku Pizza Rax tai sitten ABC:n ravintola tai joku sellainen paikka, jota on niin kuin monta Suomessa ja ne ovat sellaisia ei superkalliita paikkoja, niin ne säästävät siinä, että ei ole paljon tarjoilijoita ja suomalaiset ovat myös tottuneet siihen, että he usein vievät astiat itse paikalleen. Ei ehkä pyyhi pöytiä, mutta kuitenkin vievät astiat pois. Ja se on vähän sitten se tekee, että hinta ei ole niin korkea. Eli en tiedä, onko Norjassa sama. Ehkä. Et Joo, siellä palvelu on tiedä. parempi, jos sinä maksat paljon. Joo, joo, joo. Et sitten jos Suomessakin menet tosi hyvään ravintolaan tai sitten pienemmässä kaupungissa, niin sitten siellä kyllä tarjoilija siivoaa ja ottaa astiat pois pöydästä, mutta en tiedä, olisiko yli 80% ehkä on sellaisia, että sä itse viet. Se on, Täällä mä luulen. Suomessa aika itsepalvelua ja on kaikissa paikoissa mun. Joo, niin mäkin. Mä käyn tosi vähän missään ravintoloissa tai missään sellaisissa paikoissa, missä tarvitaan, mutta on kyllä itsepalvelu joka paikassa. Ja luulen, että Norjassa on aika sama. Tulin yllättyneitä. Suomessa on paljon laktoosetonta ruokaa ravintolassa Suomessa. Se oli wow! Joo. Ja ne on varmaan juuri näitä tällaisia brändiravintoja. Ei normaalia no Japanissa ja Norjassa. Aha, okei. Okay. Se oli hyvä minulle. Joo. En tiedä kuinka hyvin. Ehkä voi olla, että vaikka niin. Ei paljon ruokaravintola, mutta laktooston. Laktooston ruokalista Suomessa. Joo, joo. Täällä se on ehkä jonkunlainen kansansairaus myös. Meillä on tosi paljon ruoka-allergioita. Ja melkein joka paikassa myydään laktoositon, gluteiiniton. Menet mihin vaan, niin aina siellä on. Ja on paljon vegetaristeja ja on spesiaaliruokavalio. Ja puhutaan joskus, että suomalaiset ovat ruokafriikkejä. Kaikilla on joku dieetti, joku spesiaali juttu ja he kontrolloivat tosi paljon sitä ruokaa. Mikä olisi sen ruokafriikki ja sanan perusmuoto? Friikki? Friikki, joo. Okay. Joo, en tiedä, mitä sanooko kääntäjä mitään siitä. Se on ehkä semmoinen niin kuin trendisana tai ei ehkä slangisana, mutta puhekielessä käytetään. Joo. Otetaan sitten vielä. Haluatko? Jos sinä olisit ravintolassa, onko se erilaisia tapaa sanoa tarjoilijalle, jos kaikki puolet ovat rikaisia? Mitä sinä sanot? No mä sanoisin, joo, mä sanoisin varmaan vaan, että et anteeksi, tämä pöytä on nyt vähän epäsiisti. Mä haluaisin kuitenkin istua tässä pöydässä. Voisitko siivota pöydän tai voisinko saada rätin, että minä itse pyyhin sen, jos on halpa ravintola. Mutta joo. Kyllä mä varmaan kysyisin ihan suoraan, että se on ihan kohtelias tapa kysyä, että voisiko sen
siivota, koska juuri tämä pöytä tässä ikkunan vieressä on se, missä mä haluan olla. Joo, löysitkö Juli sieltä sopivan? No, mä voin ottaa toi numero 2. Okei. Okay. Joo. Mä sanoisin, no mitä on tapahtunut toi? Me sovittiin, että jos sä käytät mun auto, sitten sun täytyy tankata. Ja nyt mä olen huomannut, että ei ole bensaa tai ei ole riittävästi. Ja sitten se on vähän, se ärsyttää ja mä en ole tyytyväinen siihen. Voisitko sitten laittaa bensaa ja tuoda takaisin autoni? Voisitko sä tankata sen ja tuoda vasta sitten takaisin? Joo. Kyllä sä voit sanoa, että voisitko sä laittaa bensaa, mutta ehkä kun siihen on kuitenkin toi tankata sana, niin se on siinä ihan hyvä. Joo. Hyvä. Onko sulle käynyt näin? Ei. No joo, mun mies. Ei ole joo. Mun kaveri. Hän käytti sen bensaa, mutta hän lupasi, että tankataan. Odotetaan sitten. Joo, mutta ei sitten muistanut. Tai joo. Joo, se on, mä luulen, että perheessä ehkä tavallisempi tilanne, että aina on kiire kaikilla osapuolilla ja sitten tankki on tyhjä. Joo. Otatko vielä Asakki toisen vai mennäänkö eteenpäin? Mitä se tarkoittaa viisi? Olet ostanut jonkin huonekalun? Olet yrittänyt koota? Repair. Joo, no se on niin kuin esimerkiksi Ikea, joo. Ne ovat osissa, niin sun täytyy, ne ei ole teemat, mutta joo, sun täytyy niin kuin pasla, sun täytyy koota se, en tiedä mikä on sopiva verbi englanniksi siihen, mutta also, koota sen, do it yourself, joo, okei, se on niin kuin, okei, olen yrittänyt koota sitä, mutta kaikki osat eivät ole pakkauksessa. Se tapahtui minulle. Joo, niin minullekin. Joo, mitä sä sanoisit? Nyt sä vaikka soitat esimerkiksi Ikean myymälään. Minä soitin Ikealle ja minä sanoin, että se ei ole riittää. Mikä se on sen, se on pienet? Se voi olla kuusiokoloavain. Kuusiokoloavain? Tai sitten työkalu, pieni työkalu voi olla semmoinen general name. pakkauksessa ei ole riittää pieni. Kuusiokoloavaime. Hei, onko se niinku, onko se instrumentti vai onko se sellainen pieni? Se pieni. Se voi olla ruuvi, mitä sä tarkoitat. Ruuvi. Se on helpompi sana. Pakkauksessa ei ole riittävästi ruuveja. Pakkauksessa ei ole riittävästi ruuveja. Se pitäisi olla 10 ryveä, mutta pakkauksissa oli vain 7 ryveä.
Voisitteko te lähettää minulle loput? Pian, hetki. Heti. Heti. Joo, heti tänään, kiitos. Joo, toi on tosi ärsyttävää, koska sitten sä haluaisit tietenkin heti. Joo. Olisiko se koota, niin se on ehkä assemble. Onko se niin kuin, mitä se tarkoittaa? Koota on assemble. Englanniksi? Niin. Mm-hmm. Tai gather. Okei. Okay. Ehkä. Minä en pidä pohjoismainen do it yourself kulttuuri. Joo, minä myös haluaisin saada valmiin paketin kotiin. Koska Japanissa on vähemmän on do it by kulttuuri ja minä me maksamme rahaa on professionaali. Jos minä ostan jotain kaupassa, se on kaupan ihmiset tulevat minulle ja he they fix everything. Joo, he tekevät kaiken. He niin kuin fiksaavat tai kokoavat tai sitten asentavat. Mutta joo, japanilaisessa ja mediassa sanovat usein, oh, se on fantastisk, se on hyvä pohjoismainen teitse kulttuurista, mutta se ei sopi minulle. Niin, se kyllä niin kuin siinä on tietysti se hyvä puoli, että sitten hinta on vähän matalampi, mutta mä myös, koska mulla ei ole aikaa koota niitä, mä en haluaisi tehdä sitä itse. Joo. Mä haluaisin kysyä häneltä. Saanko kysyä? Ole hyvä, tosi hyvä. Joo, olen kuullut, että Japanissa teillä on tapana lukea se kirjaohje tai ohjekirja, kun ostetaan jotain uutta laitea. Siinä pakkauksessa tulee se ohjekirja, tai mikä sanotaan, miten sanotaan? Joo, se voi olla käyttöohje tai sitten ohje. Käyttöohje, joo. Mikä on käyttöohje? Use program? Se on pieni kirja, missä lukee, mihin käytetään ja miten. Ja onko teillä tapana lukea sitä, koska mä olen Etelä-Amerikasta ja meillä ei ole tapana lukea se käyttöohjeita. Heti me halutaan koota ja niin laitas, jos saa ostaa telkari sitten heti vai ja koetetaan, miten tämä toimii. Ja mä olen kuullut, että Japanissa on tärkeää ensimmäiseksi lukea se käyttöohjeen ennen kuin sä kootat jotain. Se on tärkeää teille lukea se käyttöohje. Read guidance. Joo. Eli onko se... En ymmärrä. Onko se niin kuin tyypillistä, että Japanissa ensin katsot sen käyttöohjeen ja sitten vasta käytät tai teet? Jos Japanissa me ryimme sen käyttöohjeen ensimmäinen, että minun mielestäni japanilaiset ihmiset pitävät lukea manuaali? Japanissa on manuaali kulttuuri. Jos sinä työskentelet kahvilassa on manuaali, miten sinä työskentelet? Mutta se ei ole normaali Euroopassa, efka? No täälläkin luetaan. On guidance, kautohje, muualla, everywhere, muualla. Jaha. Miten sä, Juli, toimit?
mä en lue. Mä heti laitan päälle jotain ja katsotaan. Minä en lue. Joo. Me ollaan sitten kautta kaikki. Kautta ohjeen menee hukkaan. Bye. Joo. Joo, me ollaan varmaan sitten kaikki vähän mikro-etelä-amerikkalaisia, koska mulla on myös, siis mä muistan, mä olin nuori ja asuin Turussa. Se on hyvä esimerkki, koska mulla oli uusi, tiedättekö mikä on hella? Joo. Uunihella. Oven. Uusi asunto myös. Uh-huh. Ja mä halusin tehdä pullaa mun ystävälle. Mulle tuli ensimmäinen vieras. Uusi asunto, uusi uuni, ja mä halusin tehdä pullaa. Ja tein paljon, laittoin sitten pullat uuniin, ja hirveä savu koko asunnossa. Siellä oli käyttöohje uunissa. Sä et ole lukenut heti. Niin. En ollut lukenut, ja siellä luki, että se uuni täytyy lämmittää ensin, ennen kuin käytät. Kauhea musta savu oli täynnä. Black smoke all over in my apartment. There was guidance in oven. Minun mielestä Ikean ohjekirje on vaikeaa. Joo, mä olen ihan samaa mieltä. En ole hyvä niissä. Joo, hyvä. No sit on Julille vielä yksi reagointi tähän. Mä voisin ottaa numero 8. Okei. Okay. Mä sanoisin, että kyllä mä olen tosi kiinnostunut tästä laitteesta. Se on tosi tosi moderni laite kyllä ja varmaan tämä kelpää. Mutta ajattelen, että hinta on pikkasen korkea. Mitäs jos mieti vähän, että jos mä saisin sen halvemmalla hinnalla. En mä voisi sitten suositella muita, että tältä saa hyvä tavara, hyvä laite ja hyvällä hinnalla myöskin ja hyvä tämä on hyvä kauppa ja hyvä palvelu ja no sitten katsotaan, jos tulee lisää asiakkaita. No en tiedä. Oot sä kokeillut Suomessa? Olen jo. Onko auttanut? Ei. Joo. Ei millään olen saanut vähentämään hinta. Joo. Se on, en tiedä, ehkä se jossakin ihan pikkukaupassa tai sitten jos sä ostat taloa tai sä ostat hevosta, sä ostat jotakin isompaa, niin joo. Ja. Yeah. Voit tinkiä ja perustelut bargain tinkiä. Onko se, mitä tinkia? Sä... Joo, siis tinkiä, eli vähentää hintaa, kuinka paljon okay. Se maksaa. To bargain. Se... No, perustelut tarkoittaa. Mikä? Perustelut? Perustella. Tämä olisi niin kuin justify, mutta tinkiä. Okay. Joo. Mutta tinkiä vähentää hintaa. Tota ei mun mielestä käytetä oikein vain rahan kanssa, vain yksi paikka, missä sitä voi käyttää. Joo. Joo, ei ole. No ehkä just markkinoilla jossakin tietyssä paikassa, mutta normaaleissa kaupoissa on
On kyllä, voi sanoa, että lukittu hinta, lukkoon lyöty hinta. Lukittu hinta? Joo, se on Final locked price? Locked price, joo. Ah, kyllä se olisi niin kuin final price, joo. Mm-hmm. Eli kyllä, ja mä luulen, että tavalliset myyjät, he eivät saa vähentää hintaa, että sitten heille tulee probleemia, jos he muuttavat sitä, mitä he on sanonut. Sitten jos on joku oma vaikka kirpputori tai joku sellainen, niin joku vanhojen tavaroiden kauppa tai sellainen, niin siellä voi kyllä kokeilla, että se voi jopa onnistua jossakin paikassa. Hyvä. No itse asiassa kello on jo aika paljon, niin ehkä me ei oteta enää täältä näitä mielipiteitä ja muita, mutta varmaan voi esimerkiksi toi ketjuyritykset, eli tykkäätkö tällaisista brändiyrityksistä, kun me puhuttiin. Ehkä me voidaan ihan pari sanaa keskustella vielä tästä siitä näkökulmasta, mitä me puhuttiin tuossa jo aikaisemmin. Eli liittyy siihen pöydän siivoamiseen, jos on joku tällainen brändiravintola, vaikka Suomessa on Pizza Rax tai sitten on Burger King tai no Hesburgereita on Suomessa tosi paljon ja sitten onko muita sellaisia, mitä on missä olette käyneet, niin mitä se tarkoittaa hoodut? Benefits. Sano vaan, Julisa. No jo, mä ajattelin, että semmoisessa yrityksessä, se ketjuyrityksessä säästetään liikaa rahaa ja sitten ei anneta hyvää palvelu, jos on ravintola kyseessä. Mm. Mä en tykkää, en usein olen käynyt. Eli mieluummin menisi toiseen kaupaan. Tai en mä tykkää ketjusta. Joo, sä haluaisit mennä mieluummin semmoiseen uniikkiin, yksilölliseen joo. kauppaan, joka voi olla vähän kalliimpi. Mut, joo, eli tuossa Asaki, toi hyöty on niinku se benefit ja sitten haitta on ne niinku positiiviset ja negatiiviset puolet. Eli just, haitta on negatiivi. Joo. Jos se Starbucks tulee maihin, pienet kahvirat vähenevät. Mm. Se on haitta. Joo, kyllä. Joo. Eli jos on paljon, ja ne on tavallisesti aika halpoja, pienet yritykset vähenevät. Mm. Mutta sitten taas toisaalta näissä nämä ketjujen omistajat, ne voivat olla privaatti-ihmisiä ja he työllistävät, he antavat itse itselleensä työtä ja he voivat olla yrittäjiä siellä, niin sitten taas siinä on, se on aika helppo aloittaa yritys brändissä. Mm. Kun sitten, jos sulla on uniikki kauppa, voi olla, sä saat asiakkaita, voi olla, et saa. Marimekko on ketjuyritystä? No, ei ainakaan alun perin ollut. Ei ne? Pari on kaupassa, Marimekko? Joo, en itse asiassa mä en tiedä, että onko mahdollista, että sillä on tytäryhtiöitä. No. Joissakin maissa, mutta ketjuyritykset.
Ketju yritysten, onko se sun chain? Joo. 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 Niin kuin, joo. Joo. Voi olla esimerkiksi se McDonald's. Originaali, niin voi olla vaikka amerikkalainen yritys ja sitten se sama brändi, samat Espresso House. Arvot. Joo, Espresso House on hyvä esimerkki. Joo. Tulisiko tästä muita ajatuksia? Minun mielestä on tärkeää to support pienet local houses. Joo, on important to support small local shops. Joo, mä kirjoitan tämän, koska se on hyvä lause. Mun mielestä on tärkeää tukea, support, pieniä paikallisia kauppoja. Mun mielestä on tärkeää tukea pieniä paikallisia kauppoja. Joo, ja ehkä ravintoloita, kahviloita ja yrityksiä muutenkin. Mä oon ihan samaa mieltä. Se on hyvä lause ja siihen ajatukseen on ehkä hyvä päättää. Mut hei, tosi kiva oli taas jutella teidän kanssa. Joo, kiitos paljon. Kiitos paljon. Kiitoksia ja hyvää pääsiäistä, vaikka et viettäisikään pääsiäistä. Kiitos, no moi. Kiitoksia. Hei hei. Hei hei. Moi moi. Moi. Thank you.